Nilsiä, mä en itse sorruutu katto, joo, eli se menee Nilsiä väreihin. Birgitta Kuosmanen siinä tapauksessa oli sitten nelos paikalla. 8.29 oli sitten lähdöstä tähän maaliin tuo alkukiihdytys. Ja mahtaako meillä olla sitten mitään kerrottavaa noista kärkiautosta? Ei ollut ainakaan. No katsotaan sitten, siellä oli Nätkin kärjessä ja Kallio oli siinä kolmospaikalla. Niinhän se meni. Kuosmanen oli nelosena ja Sandberg taisi olla 34 oli siinä vaiheessa, kun viimeksi vilkaisin tuonne, niin oli kakkosena, vaan ei ole enää ole kolmantena. Eli kakkostilalla Pauliina Kallio. Siinä kohdassa on tullut muutos. Mitä tämä tarkoittaa? Pauliina Kallio ja lukee Ammatti Häkeetä, niin... Hätäkeskuksen tänne, kun se on. Edustella Luvialla asutaan Lehtonen reissi Toyotaan kuljetetaan. Jotain pientä pyttyä on joskus tullut. Saneerauspalvelu Paltanen kommanditti yhtyy Kimson osakeyhtiö, Hiekkapuhallus Nieminen osakeyhtiö, Rengasliike Unto Salminen, Oka ja Kaaka, Marko Rami ja LR Team tukijana. Ja ainakin 10 kertaa laskettelee jo kunkussa. Vakiokamaa, näin menee. Ja edelleen sitten siellä Sandberg numero 34. Katsotaan, onko Marikalta minkäänlaista bilettiä. 3-4. Otetaan mieluummin tänne suuntaan. Sitten onpa hyvinkin siinä. Urakan laskija, Kauhajokin Alaihialla asuva Volvo-kuljettaja. Uraja Moottos, Next Year, Iso D ja Raunakkaan jo yhteistyökumppanina. Hätkinelle varmaan tulee hyvä aika. Menee kärkeen ajalla 1.43.84. Paulina.